Moikka! Tänään me kuullaan, miten Leenan eka työ Suomessa alkoi. Hän kertoo, millaista oli aloittaa uusi duuni, millaisia haasteita tuli ja miten kaikki lopulta sujui. Samalla opitaan hyödyllisiä sanoja ja fraaseja puhekielellä, joita suomalaiset oikeasti käyttää arjessa. Valmis? Mennään! Eka duunipaikka. Moi! Mä oon Leena. Ja nyt mä kerron vähän mun ekasta duunipaikasta Suomessa. Mä sain työpaikan siivojana pari kuukautta sitten. Ensin jännitti ihan sikana. Uusi työ, uudet tyypit ja kaikki suomeksi. Mut mun pomo oli tosi rento ja näytti kaiken rauhassa. Ekana päivänä mä mokasin vähän. Unohdin avaimet varastoon ja jouduin odottaa puoli tuntia. Nolotti ihan sikana. Meidän työporukka on kiva. Kaikki puhuu aika paljon puhekieltä, mutta on jo tottunut siihen. Joskus en tajuu kaikkea heti, mutta aina voi kysyä uudestaan. Työaika on arkisin kello 6–14. Aikainen herätys on vähän raskasta, mutta on jo melkein tottunut. Palkka ei ole mikään jättipotti, mutta riittää elämiseen. Tärkeintä on, että mä oon nyt työelämässä. Yksi aamu mulla oli kurkku kipeä ja pää ihan tööt. Soitin pomolle ja sanoin, että oon kipeä, en tuu töihin. Se sanoi vaan, ei hätä, lepää rauhassa. Muista vaan hakea saikkulappu. Nyt mä osaan jo paljon työjuttuja ja on paljon varmempi. Parasta on, kun työpäivän jälkeen voi sanoa, jes, selvisin taas. Tässä muutamia esimerkkejä, miten puhekieltä käytetään arjessa. Eka päivä uudessa duunissa. Ihan jännitti. Mä mokasin palaverissa ja nolotti ihan sikana. Pomo sanoi, että pitää olla tarkempi jatkossa. En tajuu, miksi toi raportti ei lähtenyt ajoissa. Oon ihan tööt. Pakko ottaa saikkua huomenna. Sain lomarahat. Tuli ihan jättipotti. Aamu alkoi kaauksella, mut selvisin taas. Toinen osa. Kuuntele ja toista se ääneen. Eka duunipaikka. Moi, mä oon Leena ja nyt mä kerron vähän mun ekasta duunipaikasta Suomessa. Mä sain työpaikan siivojana pari kuukautta sitten. Ensin jännitti ihan sikana. Uusi työ, uudet tyypit ja kaikki suomeksi. Mut mun pomo oli tosi rento ja näytti kaiken rauhassa. Ekana päivänä mä mokasin vähän. Unohdin avaimet varastoon ja jouduin odottaa puoli tuntia. Nolotti ihan sikana. Meidän työporukka on kiva. Kaikki puhuu aika paljon puhekieltä, mutta on jo tottunut siihen. Joskus en tajuu kaikkea heti, mutta aina voi kysyä uudestaan. Työaika on arkisin kello 6–14. Aikainen herätys on vähän raskasta, mutta on jo melkein tottunut.
Palkka ei ole mikään jättipotti, mutta riittää elämiseen. Tärkeintä on, että mä oon nyt työelämässä. Yksi aamu mulla oli kurkku kipeä ja pää ihan tööt. Soitin pomolle ja sanoin, että oon kipeä, en tuu töihin. Se sanoi vaan, ei hätä, lepää rauhassa. Muista vaan hakea saikkulappu. Nyt mä osaan jo paljon työjuttuja ja on paljon varmempi. Parasta on, kun työpäivän jälkeen voi sanoa, jes, selvisin taas. 3. osa. Katso ja kuuntele koko tarina vielä kerran. Eka duunipaikka. Moi, mä oon Leena ja nyt mä kerron vähän mun ekasta duunipaikasta Suomessa. Mä sain työpaikan siivojana pari kuukautta sitten. Ensin jännitti ihan sikana. Uusi työ, uudet tyypit ja kaikki suomeksi. Mut mun pomo oli tosi rento ja näytti kaiken rauhassa. Ekana päivänä mä mokasin vähän. Unohdin avaimet varastoon ja jouduin odottaa puoli tuntia. Nolotti ihan sikana. Meidän työporukka on kiva. Kaikki puhuu aika paljon puhekieltä, mutta oon jo tottunut siihen. Joskus en tajuu kaikkea heti, mutta aina voi kysyä uudestaan. Työaika on arkisin kello 6–14. Aikainen herätys on vähän raskasta, mutta on jo melkein tottunut. Palkka ei ole mikään jättipotti, mutta riittää elämiseen. Tärkeintä on, että mä oon nyt työelämässä. Yksi aamu mulla oli kurkku kipeä ja pää ihan tööt. Soitin pomolle ja sanoin, että oon kipeä, en tuu töihin. Se sanoi vaan, ei hätä, lepää rauhassa. Muista vaan hakea saikkulappu. Nyt mä osaan jo paljon työjuttuja ja on paljon varmempi. Parasta on, kun työpäivän jälkeen voi sanoa, jes, selvisin taas. Olipa kiva, että olit mukana. Jos tää video sai sinut hymyilemään, paina tykkäys. Se tekee myös minut iloiseksi. Ja hei, tilaa kanava niin ei jää seuraava jakso väliin.